Se vaispa tässä morjes. Mä tein tuossa aikaisemmin tuon Trump-videon, mä en tiedä, kun minä tulee kaksi mun kanavalle, mutta on tässä sitten valvonut yön yli ja koita korjata rytmejä. Ja siinä, tai ei se ollut Trump-video, vaan se oli semmoinen video, missä mä kävin läpi noita ennustuksia tälle vuodelle, minkä mä tein alkuvuodesta sen ekana kuukautena sen video, missä mä ennustin tälle vuodelle asioita. Mä kävin nyt läpi, kuinka moni niistä on sitten toteutunut ja mitkä on vielä kesken ja missä meni pieleen tai tällaista, niin tämä voisi olla vielä kesken, niin, mutta kuitenkin niin siinä aika moni oli osunut kohdalla ja yksi oli tämä Trumpiin liittyvä juttu. Trumpin salamurhan yritys oli osunut siinä aika hyvin nappiin muun muassa, eli ennustin Trumpin salamurhan yrityksen. En ota sitten 100% propseja, myös Elizabeth April oli puhunut jotain. Ja muutkin oli puhunut jotain. Mä en muista, oliko ketään sanonut samalla tavalla kuin minä, mutta mä ennustin siinä, että sitä salamurhaa yritetään ja se tulee epäonnistumaan. Eli se meni niin kuin nappiin se. Mutta joo, niin mä ajattelin, että okei, siinä oli taas sitten näistä tämmöisiä, mutta mä ajattelin, että nyt semmoinen teema, että käydään vähän niin kuin positiivisemmin. Nyt on aika aamu vielä, niin mä koitan puhua sun sopivalla volyymilla, ettei hirveästi tuonne naapureille kuulu, mutta niin ajattelin, että samalla olen kirjoitellut sitä luentomatskua tuonne 17.8. on tosiaan luento tuossa ensi viikolla lauantaina Helsingissä, Uudenmaankatu 33, 20 euroa liput, 4 hienoa luennoitsijaa, olen itse siellä paikalla, eli mun lisäksi 3 muuta luennoitsijaa. Olen kirjoittanut sinne luentoa, niin mä ajattelin, että siinä on myös sitten, kun käydään näitä 4D-juttuja vähän läpi, eli vähän niin kuin salaliittoja ja muuta, sitten vähän 5D-tä, tällaista näin, niin 5D-hän kuuluu enemmän se yhteys ja energia ja semmoinen, että me ollaan kaikki samaa energiaa käytännössä, me ollaan energiaa ja sen tiedostaminen, että hei, että ei poteroiduta siihen, että onko joku trans tai onko joku hetero tai onko joku vasemmisto vai oikeisto, kun me ollaan kaikki kuitenkin yhtä. Että meitä koitetaan vetää sinne 3D-hän, missä me vastakkaisitellaan, mutta se on sitä heräistä. Ja mä ajattelin puhua siitä vähän enemmän myös tässä. Siinä mä kerron enemmän siinä luennolla myös tästä ja monista muistakin asioista, siitä miten me ollaan vuodesta 2020 lähtien niin menty aika hurjasti eteenpäin tätä julkistamista ja avaruusyhteyttä kohti. Mutta siinä paljon kerron sitten lisää, mutta mä haluan tästä nyt puhua, eli nyt varsinkin lähivuosina, niin huomaa, että se energia on intensiivisesti niin kuin kasvanut ja se luo epämiellyttäviä fiiliksiä. Se luo Facebookissa taisteluja siitä, että onko äärioikeisto vai äärivasemmisto vai äärioikeisto tai annetaan kaiken maailman leimoja ja sitten poteroidutaan ja hyökätään ja putinismia ja mitä kaikkea. Ja sitten, eli kun osaan vielä se 3D:ssä niin vahvasti, ne mitkä on 4D:ssä eli niin kuin salaliittoteoriassa, niin ne, mitkä on vielä 3D:ssä peruspolitiikassa, niin ne ei sitten näe sitä vielä, niin se luo vastakkainasettelua. Se luo semmoista painetta molemmille, koska ne, mitkä on 4D:ssä, eli salaliittoteoriassa, niin tiedossa, vähän laajemmassa tiedossa, niin ne avaa niitä epämiellyttäviä 3D-kuplia, ja saman aikaan niiden 3D-tunnetaso avaa epämiellyttäviä 4D-kuplia, että me mentäisiin kohti sitä 5D, eli sitä hyväksyntää, rakkautta ja yhdistymistä. Niin me mennään tällä astetta ja vähän niin kuin triggeröidään toisiamme. Ja se on positiivinen asia, mutta se tuntuu negatiiviselta. Facebookissa hirveästi taistelut, Twitterissä, joka puolella samasta asiasta voidaan ottaa kaksi eri näkökulmaa ja sitten puolustetaan sitä omaa näkökantaa vahvasti. Ja se, että pitäisi mennä sille tasolle, että okei, joku ajattelee tästä näin. Ja myös 4D:ssä. Että on niin kuin, tai molemmat saattaa olla 3D:ssä tai 4D:ssä, ei se tarkoita aina, että 3D ja 4D astelee, vaan niin kuin näin, mutta kuitenkin niin, mutta on erilaiset näkökulmat. Ja sitten pitäisi vaan hyväksyä se, että okei, meillä on tietyt periaatteet, mitkä on ehkä erilaisia, tai tietynlaiset näkökulmat ehkä, mitkä on erilaisia, ehkä luotetaan eri tietoon, kummallakaan ei välttämättä ole sitä niin kuin kokonaiskuvaa. Ja sitten pitäisi välillä hyväksyä vaan, että hei, okei, me ollaan eri mieltä. That's it. Ja vähän se, että ei kyseen
alaista toisen informaatio, vaan kyseenaloistaa sitä. Sitä mä tein muun muassa videon, eli kyseenaloistetaan. Eli okei, sä oot tätä mieltä, mutta olisiko tässä jotain ratkaisuja, olisiko tässä jotain yhteyttä, olisiko tässä jotain kompromissia, olisiko jotain, niin kuin, että en mä vihaa sua. Mulla on tämmöinen vahva fiilis tässä, vahva tunne, haluan puolustaa omaa teoriaani, niin tälleen. Niin siitä on, se on niin kuin tärkeää. Eli että löytää sitä yhteyttä, eli enemmän sitä viisteitä, eli meillä on sama energia kuitenkin kaikki. Meillä on kasvamassa täällä kaikki oppimus. Ja että silloin kun siemen laitetaan maha oikeisiin olosuhteisiin, niin sehän käy kovia kasvukipuja, se kuori rikkoutuu, se muuri. Mehän koetaan just sitä, meillä on se sisäinen muuri. Niin kuin, että okei, tämä on nyt tätä mieltä, mä haluan lopettaa sua just tässä, mutta mä en ymmärrä, että mä oon itsekin matkalla. Niin että mun pitäisi se energia löytää, niin nyt sitä niin kuin triggeröidään sitä energiaa, eli sitä, se vihan pitää antaa purkautua pois ja käydä se läpi. Että se tulee se, oliko toinen puoli se rakkaus siellä. Nyt sitä vihaa triggeröidään, se tuodaan pintaan, se tuodaan esille, kun sitä on, niin kuin ihmisten välillä polariteettiä, mitä tahansa. Poteroihin asettautumista, että niin kuin nähdään ihmiset pahoina siinä, että jos ne on eri mieltä, niin ne on jotenkin pahoja, mikä ei pidä paikkaansa, se on hyvä paha illuusio. Ja me, esimerkiksi se piikkien ottaminen. Ihmiset otti piikin sen takia, että ne halusi suojella muita. Vaikka tässä näkökulmasta se oli, ne teki väärin, että ne teki virheen toisesta näkökulmasta, mutta ne halusi suojella muita ja itseään. Okei, se on positiivinen sillä tavalla niiden lähtökohta. Ne, jotka ei ottanut piikkiin, niillä oli ihan sama. Ne halusivat suojella itseään ja muita. Ne ajattelivat, että okei, niissä piikissä on se myrkky. Niin tässä ei ole välisin näkökulma. Meillä oli positiivinen juttu. Pitää antaa anteeksi toiselle sen näkökulman myös. Että okei, meillä on virhe tekeviä ihmisiä. Ja ehkä antaa itselläänkin anteeksi, jos ymmärtää sen asian. Että on vaikka oppinut uuden tautta, että hei, nyt mä olenkin väärässä. Niin se on ihan ok myös. Ja se kuuluu ihmisyyteen. Ja sieltä pitäisi löytää sitten se yhteys, että hei, me ollaan kuin samalla puolella kuitenkin. Ja me halutaan elää hyvää elämää ja me halutaan elää rauhassa. Ja niin edespäin, meillä on oikeus arvostaa myös laittaa rajoja. Ja sitten myös hyväksyä muiden näkökulmat siinä samalla. Siinä on paljon semmoista positiivista. Eli tämä on selvästi. Nyt kun tuossa olen ennustellut tätä vuotta, niin vähän ennustellaan lisää tässä näkeä, mutta taas selvästi tämän vuoden teema on ollut. Tämä, mitä nyt noin tuolla Britanniassa mellakoidaan. Siinä on hyvin yksipuolinen uutisointi siitä, mutta siellä on hyvin kaksi eri puolta, mitkä taistelee. Ja se luo sitä polarisaatiota, kun media kertoo siitä vaan yhdestä näkökulmasta. Se on tarkoitettu sillä tavalla, just, että me laitetaan sitten. Tämä on se, mitä vanha valta, varjohallitusta, miksi sitä haluaa sanoa, niin edistää ja ajaa tarkoituksella. Näin on toimittu aina. Keisarin erot ja muut on aina tehnyt, cesarit ja kaikki tämmöiset, mitkä on sotia ajattanut, niin on laitettu aina toiset taistelijalle keskenään. Ja nämä tietyt pyramidin huipulla olevat porukat, niin nehän hyötyy näistä sodista muun muassa, niin myy molemmille aseet ja niin edespäin. Ja ne tekee pankkitilin sille, lamasta ja muusta. Nyt se on halvalla asuntoja ja niin edespäin, koska ihmiset on heikossa tilanteessa. Ehkä ne miettii, että kantsisiko myydessä asuntoja lähtee vaikka vuokralle, että rahat riittää ja muuta, koska on tullut potkut töistä. Piti ruveta 100 000 työpaikkaa, mutta tulikin 32 000 menetti työnsä, eli miinusta työttömien määrä kasvoi. Tervetuloa tänne puolelle aitaan. Meitsi on täällä kattellut tältä puolelta elämää aika paljon. Samalla koittanut sitten, että on näitä omia harrastuksia ja juttuja, yhdistyksiä, juttuja ja muita. Niin tämä on mukavaa tietyllä tavalla, mutta se on aika haastavaa myös. Ei ole helppoa, kun rahat on välillä vähissä. Sitten väliin menee mukavasti, mutta sitten yhtäkkiä taas seuraavassa kuussa ei mene. Ei ole helppoa, että se vaihtelee. Että saattaa olla semmoista aikaa, varmaan teilläkin on samanlaisia juttuja, että manifestointi onnistuu, rahaa tulee paljon lahjoituksia ja kaikki jotenkin se on
todella ihanaa. Kiitos kaikista ajatuksista, mitä on tullut. Sitten välillä on taas kuukausi, kun ei vaan niin kuin mätsää, tuntuu, että rahat on lopussa. Että onnistuuko Kelan kanssa nyt nämä systeemit ja säädöt, kun siellä on kaiken maailman häslinkiä ja ongelmia ja omia haasteita sitten omassa itsessään myös. Että on jonkinlaisia purettavia kerroksia vielä siinä, että ei ole sitä omaa onnellisuutta vielä löytynyt kauheasti. Että on hyviä päiviä, on huonoja päiviä, mutta ei ole semmoista tasaista onnellisuutta, mikä olisi tavallaan se tavoite. Mutta se on nämä ihmiselämän haasteet. Täällä on paljon kaikenlaista juttua. Ja on tuossa kahvista saa kyllä mukavia nautintoja. Tämä on semmoinen, mikä mä niin kuin tyylin kerran viikossa jonka. Se jotenkin on hyvä se nautinto. Suklaasta tykkään ehkä vähän liikaa, että sitä melkein päivittäin syön suklaata. Ja sehän tietysti, siinä on ne 3D-jutut, missä on, että on nämä niin kuin ruokavaliot ja miten ne vaikuttaa ja sokeria ja tämmöiset näin esimerkiksi. Eli niitä kannattaa sitä aina miettiä. Ja niin, kaikenlaista tässä mennään eteenpäin. Kesästä olen nauttinut kyllä, on todella ihan, että on lämpimät ilmat ja toivon, että kestää pitkään. Ilmastonmuutos ja muut tämmöiset. Pidentää kesää ja lyhentää talvea ja sitten kivat sellaiset kirpakat 20 asteen pakkaset saisi taas tulla, niin tämän vuoden alussa ja muuten. Niin nautin kyllä niistäkin. Siinä oma fiiliksensä. Joo, tässä on sitten muutakin, mistä mä en nyt tässä, se on sitten jää luennoille. Mä olisin tämmöisen ajan tsempin tähän. Tsempin laittaa tähän, että ei ne YouTube-ettäjätkään ole täällä kauhean niin kuin, ei me olla täydellisiä, vaikka me puhutaan jostain salaliittoteorioista ja sitten positiivista jutuista välillä tämmöistä, niin kyllä meilläkin on, niin kuin, kyllä mekin ollaan ihmisiä ja meillä on niin kuin huonoja päiviä ja omia ongelmia ja sosiaalisia haasteita esimerkiksi. Ja sitä yhteyttä, sitä tässä ollaan luomassa ihmisiin taas, että uskaltaa vaikka sitten naisille jutella ja tämmöistä. Siinä on nyt taas sitten tullut lukkoja, vaikka siinä on myös paljon ollut edistystä. Että tämä on hieno aikaa, koska siitä on mennyt eteenpäin. On ollut erilaisia juttuja tässä. Ja sitten on taas otettu vähän niin, universumi antaa haastetta, että okei, haluanko mä tätä vai haluan mennä eteenpäin. Ja sitten, että miten taas sitten luodaan uutta. Mutta näissä harrastuksissa ja muissa luennoilla ja muilla, niin ihana siellä tavata ihmisiä. Ja tässä kuussa taitaa olla joku Sober Party-tapahtuma taas täällä Turussa, niin menen sinne tanssimaan sitten. Se on hyvä sitten, kun on siellä niin kuin selvinpäin tanssiminen on todella mukavaa kyllä, ja siellä tavata ihmisiä, niin siellä saa sitä tsemppiä taas sitten, kun on joku yhteinen harrastus, mitä tehdä, niin siellä tanssia ja juoda ehkä kahvia tai jotain kokista ja sitten hengana, niin samana tyylisten ihmisten kanssa, semmoista vähän hippimeininkiä, niin se on aina mukavaa. Näissä mennään eteenpäin ja tämmöisiä haasteita. Mä itse henkilökohtaisesti käy vielä ihmiskontakteja olen tässä luomassa ja ajattelin manifestoida itselleni jonkinlaista pysyvää kumppania. Se on mun tarkoitus tässä. Elämän kumppania naista, jolla olisi samanlainen ajatusmaailma jollain tavalla, tai sitten jollain kiitollisella tavalla erilainen. Siitä monesti puhutaan, että joko samanlaista sopii yhteen tai sitten täysin vastakohdat. Eli silloin että siitäkin voi oppia toista sitten, jos on jotenkin erilainen. Mutta mielen semmoista, kenen kanssa voi viettää aikaa, on jonkinlaiset samanlaiset arvot ja henkisyys harrastuksena tai kiinnostaa tai on henkinen ihminen tälleen, niin se on se. Sitten avaruusjutut ja muut, niin se on plussaa, jos tykkää niistä ja tälleen. Ja tällaista. Silleen, että voi ihan semmoista normaalia elämää hengata, että on koneella välillä, ehkä molemmat on koneella ja sitten katsoo omia juttuja ja välillä katsoo, että hei, katsotaan yhdessä tämä YouTube-video, tämä on mielenkiintoinen tai katsotaan tämä leffa yhdessä. Ja semmoista, että mua ei haittaa yhtään, jos toinen on vaikka paljon koneella. Itse vietän paljon aikaa koneella, katson paljon dokkareita, videoita, tutkin informaatiota, kirjoittelen artikkeleita, pelaan välillä tällaista. Se on aika lailla se mun arki. Ja sitten on mukavaa, että jos on joku kenen kanssa voi välillä lähteä uloskin lenkille ja, tai niin kävelee jonnekin luontoon ja
silleen ottaa semmoista yhteistä aikaa myös sillä tavalla. Ja tälleen, eli semmoista. Ja sitten yhdessä olisi kiva jotain kokkailla, ja sitten tietysti olen ruvennut nyt miettimään sitäkin, että olisi välillä, aikaisemmin olen miettinyt, että on kiva aina asua niin kuin omassa kämpässä, on tavallaan omaa aikaa, ja silleen, että välillä on toisen luona, tai välillä on toisen luona, mutta olen ruvennut sitäkin miettimään, että on siinä hyödyt myös sitten asua yhteisessä kämpässä, sit voi jakaa ne askareet välillä, niin kuin, että tiskivuorot niin kuin silleen välillä jakaa, että toinen tiska välillä toinen tiskaa, ja sitten välillä toinen siivoo kuin toinen siivoo, koska nyt tässä sarjassa mä teen puolet hommista. Yksi sinkkuna niin on hienoa, kun saa ainakin puolet tehtyä. Sitten yhdessä niin varmasti olisi enemmän inspiraatio kokkailla yhdessä ja siivotaan edespäin. Ja niin, siinä on plussat ja sitten tietysti on vähän isompi asunto siinä samassa, niin sauna olisi siinä mukava ja muuta. Eli jos olet siellä nyt ehkä matselee joku, kun katsoo tätä, niin ehkä tämäkin on se paikka löytää sitten manifestoida semmoista kumppania. Turku-Helsinki alueelta, mieluummin ehkä täällä Turusta päin, mutta katsotaan. Ja niin ehkä tästä oli samalla tämmöinen jonkinlainen yhteytysviesti. Ja sinänsä ei ole, niin kuin, en halua mitään tarkkoja niin kuin määritellä tässä, nainen pitää olla. Ja sitten tietysti mua miellyttää niin kuin 25-vuotiaasta ylöspäin, eli mä täytän nyt lokakuussa 40, niin ei haittaa, jos nainen on vaikka 45, jos mä etsää. Siinä 25-45, eli aika isolla haitarilla mennään, mutta pitää olla siellä aika kypsä, että mua ei mitkään niin teinit sinänsä kiinnosta. Ikä ei välttämättä määrittele sitä, mutta se olemus enemmän. Ja niin, se sitten huomaa, jos energiat mätsää yhteen ja tällainen, niin tietysti mut saa Facebookista kiinni ja tuolla on videolla tiedot Instagramista ja niin edespäin. Ja voi laittaa sähköpostia, jos nyt haluaa vaikka mun WhatsAppiin sitten, jos ei käytä itse vaikka Facebookia tai Instagramia, niin kun mä eniten Snappia muun muassa käytä, jotkut käyttää taas Snappia, mä sitä ei ole, mä eniten käytä Snappia ja niin edespäin. Kyllä mun Snappikin on kyllä, mutta ei sitä hirveästi tule käytettyä. Tietysti jos yhteys löytyy, niin voin sitten ruveta sitten käyttää erikseen, mutta joo, eli tässä on nyt taas uusi projekti sitten manifestoimiseen. Ja sitten on harjoiteltu tuota astraaliprojektia on nyt taas pikkasen. Sehän vähän jäi se Monroe-instituutin ne nauhat, mutta nyt mä taas nyt otin siitä kyllähän tekniikan käyttöön, kun mä katsoin siihen liittyvän semmoisen dokkarin tai videon, mikä oli todella mielenkiintoinen. Siinä on semmoinen, mikä se nyt on, se voidi, eli tyhjö tai niin kuin musta aukko tai tyhjö, missä ei ole mitään. Niin siinä kuvitellaan, ajatellaan sitä, eli pyritään olla ajattelematta mitään ja olemaan semmoisessa tyhjä tilassa, niin se voi visualisoida, että ei pyri näkemään mitään, ei pyri ajattelemaan mitään, pyrkii olemaan tyhjössä. Niin sitten kun siinä just irti päästään ja pääsee siihen niin sitten sieltä avautuukin sitten juttuja. Eli sitten se onkin tavallaan portaali siihen, että avautuukin enemmän asioita. Ja että se ruumista irtautuminen saattaa onnistua sillä. Mulle ei onnistunut se ruumista irtautuminen, mutta tai ehkä osittain jotenkin mä tuli joku juttu sen hetkittäinen. Olikö mä jossain yksi tämmönen? Mutta sitten sen jälkeen, kun mä nukahdin, niin oli kyllä selkeätä lusidunia, missä mentiin sitten ihan toisiin niin ulottuvuuksiin, että oli tämmöisiä niin keju feminiinienergiamaailmoja, missä sain opetusta. Ja oli muitakin jotain, mä en nyt kaikkia muista, mutta selvästi oli niin erilaisia olotiloja ja erilaisia juttuja. Ja siellä aina kun mua opetetaan, niin mä opetan myös heitä sitten. Ja siinä taas sitten laskettiin numeroja, että miten ihmiset vanhenee. Ja mikä on 80-vuotias verrattuna sinne ja muuta. Että mielenkiintoisia juttuja nähdä. Koska jos on maailma, missä kaikki on koko ajan niin kuin semmoisia 20- tai 18-vuotiaan näköisiä, niin miten sitten siellä ajankulku saattaa olla erillään, onko ajankulku ja muuta. Ja me saattaa ihmetellä sitä, miten täällä sitten se menee. Niin tämmöisiä, mutta mä jätän tämän tähän.
saa jakaa video, jos haluaa. Ja saa tietysti tykätä videosta, saa lähettää rahaa. Kaikki on omasta fiiliksestä kiinni. Tervetuloa sinne tapahtumaan, mielelläni siellä sitten näen porukkaa, koska ne on hyviä tilaisuuksia sitten tutustua ihmisiin paremmin, fiilistellä yhteisiä energioita ja keskustella yhteistyökokemuksista. Näissä on aina mielenkiintoista, kun mulla on näytetty mielenkiintoisia kuvia, semmoiset, että mä oon niin vau, että oikeasti pystyykö sä kuvaamaan niin kuin tällaisia, että on niin kuin, tiedätkö se voi norppeja silleen, että okei, vähän pölyä ilmassa ja sitten otetaan kuva ja sitten valon kautta se vähän heijastuu se pöly. Niin semmoisia, mutta ei yhtään semmoisia, vaan semmoiset selvästi on, niin kuin, niissä on joku energia ja että ne on niin kuin isompia ja ne liike on semmoista, että ne ei ole pölyhiukkasia ja muuta. Elikkä, ja sitten on erilaisia niin kuin kasvoja ja niin kuin taivaallakin isoja juttuja, kaiken maailman UFO-juttuja. Ja sitten kokemuksia, mitä ihmiset kertoo, niin on niin kuin todella valtavia ollut. Että noita on tarkoitus sitten toivottavasti vielä tänä vuonna aloitan semmoisen haastattelusarjan, missä haastattelen sitten erilaisia ihmisiä, millä on yksi erilaisia taitoja, eli näitä, jotka on oikeasti herantuneita ruumista ajatelmassa astraaliprojektiossa tämmöisessä, tai PSI-kyvyissä, kuten Hokoloko muun muassa, mikä pystyy siirtämään objekteja ja teleporttamaan paikasta toiseen. Ja ehkä siinä vähän haastan, mutta avoimella tavalla uskon kyllä näihin itse myös, mutta myös, että hän voisi näyttää esimerkiksi näitä, mä voisin esimerkiksi sitten jos haluaa tämmöistä sarjaa myös tehdä, niin sitten käydä jonkun vuonna sellainen, että mä haluan käydä siellä oppimassa, tai pystynkö minä sitä oppimaan muun muassa. Niin tällä tavalla, mutta sitten mulla ei ole kyllä tällä hetkellä semmoista kameraa, mikä matkassa menisi, mutta aina semmoista ehkä voi sitten manifestoida, että joltain saa halvalla tai pystyy lainaamaan tai jotain. Se ei mikään huippu tarvitse olla, mutta kuitenkin sillä, että sais niin hyvänlaatuista ne HD-ta ainakin, että 4K-listit on hyvä, mutta joo, manifesto on sellaista. Ja sitten ainakin sillä tavalla aloitan, että haastattelen ihmisiä ja, tai teen jonkinlaista videoa. Mulla on jo muutamasta ihmistä mielenkiintoisia, muun muassa tämmöinen sähkömies, kun hän vetää puolensa tämmöisiä ilmiöitä, mitkä on harvinaisia, eli sähköä ja laitteet menee rikki hänen niin kuin kosketuksesta ja näitä niin sanottuja pallosolomia liikkuu hänen sitten kämpässä. Hän ei pysty telkkariin käyttämään, koska se on sitten aina, kun hän ostaa uuden telkkarin, niin on tullut pallosoloma mennyt sitten, ja hänellä on niistä todisteita, hänellä on niin kuin ladon, tai tämmöisen saimiokin, tai mikä onkaan tämmöinen, niin seinässä muun muassa ollut pallojälki, mistä se pallosoloma meni, ja hänen kehossaan on ollut jälki, kun ne pallosolomat on mennyt hänen läpi ja niin edespäin. Hän on mielenkiintoinen tapaus. Ja sitten on tämä Arton, aiko otas, millä nimellä se oli. En muista nimeä, enkä muista, oliko se anonyyminen vai oliko se omalla nimellä, mutta etunimi ei tietysti kerro mitään myöskään. Mutta hänellä on mielenkiintoisia todella paljon, siis tai niin kuin kontaktihenkilö, millä on useita kokemuksia, useita mielenkiintoisia, on hävinnyttä aikaa, on kohdattuja pleiadilaisia, on kohdattuja muitakin tämmöisiä olentoja, ja hänelle niin kuin kokemukset saisi myös mielenkiintoisen videon. Ja jos jollain olisi mielenkiintoista näitä lähteä niin kuin yhdessä jotenkin tekemään, olisi mielenkiintoista tehdä myös sillä, että miten näitä tekee, kun vähän erilaisia. Kaikki ei saa haastateltua videolle, kaikkien luona esimerkiksi ei voi käydä, eikä mulla hirveästi resursseja myös käydä. Mutta olisi kiva semmoisiakin tehdä. Tuntuu, että voisi tehdä 3 eri teemaa, mutta jossain vaan kertoisi ne kokemukset ja näyttäisi niin kuin erityisillä hienosti, että on mikä tämä on. Niin olisi kiva sitten myös tehdä sillä tavalla, että ne olisi niin kuin uudelleen näytelty, mikä se tilanne on sillä, että Marko näki ison valon ja sitten kuvata sillä, että kun joku tyyppi kattelee taivaalleen tälleen niin kuin sitten erityisessä sillä tavalla, että se re-ingangment, mikä se onkaan saa sillä tavalla. Eli semmoisen voisi tehdä ja sitten ihan haastatteluja. Niin, ehkä sitten saisi joku mielenkiintoisen häräpalosarjan sitten kasaan, missä sitten olisi aina vähän näitä erilaisia. Mut mun pitää itteni hoitaa sellaisen kondiksi, että mä jaksan tehdä näitä, koska mulla on välillä helppoa näiden kanssa, välillä ei. Ja nyt on sitä aikaa, kun olen kesällä viettänyt aikaa ja on kerännyt energioita ja
on ollut hirveästi raskaita fiiliksiä myös, että ei, ole, ei vaan niin kuin, tämmöisiin ei riitä energiat. Täytyy manifestoida itseni taas kondikseen sitten, että tämmöisen voisi aloittaa. Ja mä tiedän aina, kun tämmöiset jutut alkaa, niin samalla sit se voi sitten rahallisestikin startata eteenpäin paremmin. Ja muita. Jos jollain on idea näihin ja haluaisi olla jollain tavalla, tai niin kuin idea, miten tässä voisi olla tukena, tai niin kuin, että jotenkin 200 voisi lähteä tekemään tämmöisiä, niin kuin, että olla mukana suunnittelemassa toinen vaikka kuva ja metsikä haastattelee ja täällä olisi vaikka auto, niin ja sitten auttaisi vähän eri toinnissa idoinnissa tämmöisessä näin, niin olisi se helpompaa sitten tehdä jonkun toisen kanssa kuin yksin. Ja aikatauluttaa näitä ja tämmöistä jotain, niin tsempata ja muuta, niin olisi todella hienoa. Ja sitten muutamia vieraita on, mitkä on pyytänyt, he haluaisi sitten videolla näkyä ja muuta eri taustoista ja muuta, niin täytyy suunnitella. Laittakaa idea, jos teillä on myös ideoita tämmöiseen. Ja näitä elokuviakin on jossain vaiheessa kiva tehdä, että tässä on hirveästi kaikkea. Siitä luultavasti niistä elokuvaideoista niin tuun tekemään lisää videoita. Mulla on se yksi konsepti, minkä olen kertonut videolla, mutta niitä on sitten useampia, mitä on mun päässä ja osaan paperilla ja osittain ja niissä päin. Kiitos, että katsoitte videon. Nähdään tulevilla videoilla. Ja niin, tsekatkaa videolla olevat linkit. Siellä on muun muassa tapahtumasta lisätietoja, missä on Terhi Hanssonin aivan mahtavaa. Hieno luonne, että hänellä on todella mahtavia kokemuksia, on UFO-kontaktihenkilö. Mulle on ollut vasta tälleen niin kuin viime hengen tiedon myös sulta muistaakseni tullut tietoon. Ja on todella hieno ihminen. Hän on todella ihania kokemuksia, tai semmoisia vähän rankkojakin osa, mutta todella syvällistä ja paljon tietoa. Ja mä olen vähän niin kuin katelinkin näistä hänen yhteyksistä hyvällä tapaa. Ja sitten Asko Nummela, hän on myös UFO-kontaktihenkilö. Hänellä on myös semmoista henkistä tietoa paljon ja sitten saa myös opettaa niin kuin tämmöisessä henkisessä parisuhteessa ja muissa. Todella mahtava. Hänet mä oon tuntenut vähän kauemmin, mutta ja ollaan sitten 2012 silloin tehty eka kerran juttuja yhdessä ja muuta. Ja on vähän avautunut meidän yhteinen kontakti uudestaan, koska ja arvostan häntä paljon enemmän myös kuin aikaisemmin, koska just tämä henkinen puoli hänellä se opetus siitä niin kuin henkisistä parisuhteista ja muista, niin se on todella hienoa. Hienoa, kun on vetänyt omia luentoja ja sitten ollut samaan aikaan samassa tapahtumissa, niin on sitten päässyt kuuntelemaan Askonkin juttuja ja Terhin juttuja. Ja siellä on sitten tämä Aleksis Aropelto, joka on mulle uusi. En tiedä mitään hänestä muuta kuin, että hän on myös UFO-kontaktihenkilö. Innolla odotan, että pääsen itse hänen luentoaan myös kuuntelemaan sitten tuossa kosmiset kontaktit tapahtumassa 17.8. Helsingissä. Jos sitten vielä tiedän, että missä se oli, niin ainakin. Niin aivan mahtavaa uusi tuttavuus. Ja luultavasti tässäkin aukeaa sitten mulle uusi ovi, että okei, no tämmönenkin. Okei, kiva, täytyy ruveta seuraamaan. Ja meitsi on tietty siellä myös sitten luennut samassa UFO-kontaktihenkilönä myös. Jos itse olet kokenut jotain näitä juttuja, tervetuloa sinne. Saamaan vähän vertaistukea, ehkä kertomaan omista kokemuksista. Ja jos sulla ei ole tietoisesti näitä kokemuksia, niin ehkä se saattaa myös avautua, jos jotain tähteläisfiiliksiä. Ja jos muuten nämä kiinnostaa, niin suosittelen. Nyt on sitten hyvä mahdollisuus tänä vuonna nähdä mua. Toinen mahdollisuus tulee sitten vasta lokakuussa, kun on hengen tiedonmessut siinä. Oliko se nyt 15 vai mikä se on? Kuitenkin joskus puolivälissä lokakuuta vasta seuraavaksi, niin suosittelen nyt tulemaan. Ja ehkä sitten tämän jälkeen jäljestä jonkinlaisen meetin. Se on vieläkin avoin, että koska se päivä tulee ja muuta, niin, mutta suosittelen tulla tänne Helsinkiin. Niin katsotaan sitten muita juttuja sen jälkeen. Kiitos. Aika pitkäksi meni taas. Aika ei käynyt pitkäksi, mutta aika pitkäksi meni video. Ja jos katsoit loppuun asti, niin kommentoit, että katsoit loppuun asti, niin mä näen vähän tilastoa taas, että kuinka moni seuraa loppuun asti. Saat propsit siitä taas yhden plussapisteen sitten. Ja saat
Alin sitten tapahtumassa, jos olet katsonut. Kiitos, Maris.